Oletko lähdössä Jukolan viestiin tänä vuonna? Joo. Missä joukkueessa suunnistat ja minkä osuuden? Espoo Akilleksen kakkosjoukkueessa ja kuudes osuus. Onko sulle monesko kerta Jukolan viestissä? Toinen. Onko teillä sijoitustavoitteita joukkueena? No, just nyt en oikein ole varma, mutta että 300 sisäpuolelle varmaan pitäisi päästä. Onko teillä tai onko sulla henkilökohtaisia tavoitteita tässä kisassa? No, mahdollisimman hyvin pitäisi pärjää, että ei tuota joukkueelle pettymystä. Mitä sä odotat tältä tapahtumalta ylipäänsä? No, hyvää Jukola-meininkiä. Nyt olisi vaikka vähän parempa keli kuin viime vuonna. Sellaista, että ei teiltä syöllä jäätisi.